Moi, mun nimeni on Paula. Tänään me lasketaan jakolaskuja allekkain. Tää on ala-asteen matikkaa ja sä tulit varmaan tänne sitä varten, että sulla on ollut tää koulussa, mutta sä et ihan ymmärtänyt sitä. Ei hätää, en mäkään ymmärtänyt tätä silloin koulussa heti, kun se selitettiin. Tää on oikeasti tosi hankala. Tää on ihan erilainen kuin kaikki muu matikka, mitä sulla on ollut tähän mennessä. Mutta tää on tosi hyvä keino laskea jakolaskuja. Ja jos sä kysyit jo sun vanhemmilta apua, niin he on koulussa käyttäneet jakokulmaa. Se toimii samalla lailla kuin tämä, mutta se merkitään vähän eri tavalla, joten ne ei välttämättä osannutkaan auttaa sua heti. Ei hätää, katsotaan nyt paljon esimerkkejä, että miten tämä jakolasku allekkain toimii. Aloitetaanpa. Mä kerroin sulle jo, että me aiotaan nyt laskea jakolaskuja allekkain. No sun oppimista voi helpottaa se, että mä kerron sulle, että tämä on oikeasti hyödyllinen taito. Jos sä opettelet nyt hyvin laskemaan jakolaskuja allekkain, niin tämä taito on sinulle hyödyllistä, koska nyt tämän avulla sä voit laskea isojenkin lukujen jakolaskuja ilman laskinta. Ja sitten kun sulla on murtolukumatikkaa myöhemmin, sä voit hyödyntää tätä taitoa ja muuttaa murtoluvun desimaaliluvuksi helposti. Murtoluku oli taas se semmoinen luku, jossa oli joku numero ylhäällä, sitten viiva, sitten numero alhaalla. Ja sitten desimaaliluku oli semmoinen, missä on numero, pilkku ja lisää numeroita. Jakolaskun allekkain avulla voit muuttaa murtoluvun sekaluvuksi myöskin. Eli murtoluku oli se, että sulla on se numero siellä ylhäällä ja toinen numero alhaalla, ja sitten kun sä muutat sen sekaluvuksi, niin sä otat ne kokonaiset lukemat sieltä erikseen, ja sitten sulla on murtoluvun osa. Tämä tulee sulle matikassa myöhemmin, jos ei sulla vielä sitä ole ollut aikaisemmin. Ja kaikkein tärkein juttu, minkä takia tämä menetelmä on valittu, että se harjoitellaan, niin tämä menetelmä opettaa sulle algoritmista ajattelua. Ja tämä tarkoittaa semmoista ajattelua, että sä seuraat tarkasti tiettyä kaavaa, tiettyä toistuvaa ohjetta ja toimit sen tietyn toistuvan ohjeen mukaan joka tilanteessa. Ja tätä ajattelua, tämmöistä toimintatapaa sä tarvitset pelien ohjelmoimiseen, joten siinä mielessä se on tosi hyödyllinen taito. Otetaanpa esimerkkejä laskemisesta. Sä oot tottunut merkitsemään jakolaskua tämmöisillä 2 pisteellä. Eli tässä on jakolasku 44 jaettuna 2. Ja tämä pitäisi sun laskea. Nyt mä haluan ihan ensimmäiseksi kertoa, että tämä ei ole ainoa tapa merkitä jakolaskua, vaan jakolasku, tämä sama jakolasku voitaisiin myös merkitä 44 jaettuna 2. Näin. Oikeasti vielä voi olla muitakin jakolaskun merkintätapoja. Jotkut jopa merkitsee, tai tietokoneella merkitään usein tälleen 44/2, ja sekin tarkoittaa samaa asiaa. Mutta ootko koskaan miettinyt sitä laskimessa olevaa nappulaa, jossa on se jakolaskukuva, niin että mikä ihme se jakolaskumerkki siinä on? Niin huomaatko, että tässä yhdessä jakolaskutapa merkinnässä, siinä on 2 pistettä näin, ja tässä toisessa jakolaskutavassa on tämmöinen viiva näin. Niin nyt kun ne laittaa tähän tälleen päällekkäin tai limittäin sisäkkäin, niin saadaan aikaan just se symboli, joka jakolaskumerkissä on laskimessa. Sä oot varmaan joskus käyttänyt laskinta ja nähnyt siellä tommosen. Eli se tulee siitä, että jakolaskulla on 2 erilaista merkintätapaa, ja ne on kumpikin yhtä hyviä merkintätapoja, joskin siinä on semmoinen hassu juttu, että tämä, jota te käytätte ala-asteella, niin sitä ei oikeastaan käytetä missään muualla kuin ala-asteella, vaan kaikki alkaa viimeistään yläasteella käyttää pelkästään tätä toista merkintätapaa, tätä missä on tämä viiva. Ja sitten vaan tietokoneella käytetään tätä 3. merkintätapaa, se ei oikein käy käsinkirjoitukseen ollenkaan. On siis varsin epätavallinen tilanne, että jakolasku merkitään tuolla 2 pisteellä. Se on oikeastaan merkki siitä, että me ollaan ala-asteen oppikirjassa. Nyt sitten tämä allekkain jakolasku, se on rakennettu tämän merkintätavan ympärille. Ja tämä on täsmälleen sama menetelmä kuin jakokulma on, jota vanhemmat ihmiset osaa. Tämä vaan merkitään eri tavalla.
Joten jos joku sanoo osaavansa laskea jakokulmassa, niin hän osaa laskea tämän jakolaskun samalla tavalla kuin sinä lasket, mutta hän vaan merkkaa sen eri tavalla. No nyt ruvetaanpa laskemaan. Mä näytän sulle vaihe vaiheelta, mitä tässä laskussa pitää ajatella ja miettiä. Ensin me otetaan täältä tämä jaettavan luvun ensimmäinen numero. Siinä on 4. Ja nyt meidän pitää miettiä tämä jakaja. Montako kertaa tämä jakaja mahtuu tuohon ekaan numeroon tuolla? Montako kertaa 2 mahtuu 4? Ja nyt sä mietit päässäsi, että 2 kertaa mikä luku on 4. Eli käytännössä sä siis lasket päässäsi nyt, montako kertaa 2 mahtuu 4, niin se voitaisiin kirjoittaa myös, että 4 jaettuna 2, tai sitten 2 kertaa mikä luku on 4. Sä saat itse valita, millä tavalla sä ajattelet sen asian, ja sä voit vaihdella sitä ajatustapaa jopa riippuen siitä, millaiset numerot milloinkin on kyseessä, mikä niistä tavoista silloin on sulle helpompi. 2 mahtuu 4 kahdesti, ja se 2, että kuinka monta kertaa se sinne mahtuu, se laitetaan tänne on-merkin toiselle puolelle, että 2 kertaa mahtuu. Tämän jälkeen me lasketaan, paljonko on tämä vastaus, joka äsken saatiin, kertaa tämä jakaja. Eli lasketaan, paljonko on 2 kertaa 2, ja sen vastaus laitetaan tämän 4 alle. Alun perin me lähdettiin liikkeelle tästä luvusta, käytettiin tuota lukua apuna, sitten me laitettiin vastaus tänne, ja nyt me palataan takaisin. Me lähdetään täältä oikeanpuoleisesta luvusta, yhdistetään se tämän toisen kanssa, ja sitten laitetaan ton alkuperäisen numeron alle se vastaus. Aikamoista pomppimista, että ei ole mikään ihme, jos on vielä vähän pihalla, että mitä ihmettä me ollaan tekemässä. Tämä vaatii tosi monta toistoa, että me opitaan tämä juttu. Ei hätää, sä kyllä tulet hallitsemaan tämän vielä. Seuraavaksi, kun meillä on nämä numerot täällä allekkain, 4 ja 4, niin täytyy laskea miinuslasku. Me lasketaan miinuslasku, paljonko on tämä 4 miinus tämä 4. Eli tämä on nyt normaali allekkain miinuslasku, ja sen vastaus laitetaan tänne alle, niin kuin me ollaan totuttu. Eli ajattele tätä pätkää tässä ihan tavallisena laskuna ja lasket sen kaikessa rauhassa. Jakojäännös oli nyt 0 tuosta yhdestä jakolaskusta. Nyt me jatketaan eteenpäin. Tämän lukeman viereen me pudotetaan. Tämä 4 oli jo käytetty, me mietittiin sitä äsken, ja nyt me siirrytään seuraavaan lukemaan. Tässä on vieressä 4. Seuraava numero on 4, ja se pitää käyttää seuraavaksi. Mä laitan sen alle pienen raksin sen merkiksi, että mä olen tuon 4 pudottanut alas. Mä laitan siihen raksin siksi, että jos mulla olisi pitempi luku tossa kuin vaan 44, jos mulla olisi vaikka 447 siinä, niin mä tietäisin, että tuo 4 on siitä ja pudotettu. Sitten mä siirtyisin seuraavaan numeron taas eteenpäin. Mutta nyt mä pudotin sen alas tähän 0 perään, ja nyt mä jatkan miettimistä samaan tapaan kuin mä aikaisemmin mietin. Eli nyt kysytään, montako kertaa 2 mahtuu tähän lukukokonaisuuteen. Siellä on nyt 04 eli pelkkä 4. Montako kertaa 2 mahtuu 04 ja vastaus laitetaan tuonne ton edellisen 2 perään. 2 mahtuu 4 2 kertaa, joten laitetaan siihen sen laskun vastaus. Sitten me lähdetään tarkistuskierrokselle. Tämä numero saatiin viimeiseksi. Lasketaan tämä kertaa 2 ja sen vastaus me laitetaan ton numeron 4 alle, josta tästä 4 me äsken lähdettiin liikkeelle, niin sen alle laitetaan tämä vastaus. Ja me saadaan 2 kertaa 2 on 4 ja laitetaan se tänne alle. Ja taas kun meillä on numerot siellä päällekkäin, lasketaan miinuslasku allekkain. Nyt sulje mielestäsi kaikki muu ja ajattele, että sulla on tässä tämmöinen allekkain miinuslasku, jonka sä lasket ihan kaikessa rauhassa. Ja sä lasket siellä siis, paljonko on
4 miinus 4 ja sä laitat vastauksen tänne alas. Se on 0. Tämä jatkuisi niin, että nyt pudotettaisiin täältä seuraava numero alas, mutta me ollaan laskettu jo tämä. Tämä on pudotettu jo alas. Jos siinä olisi perässä vielä numeroita, niin jatkettaisiin niistä, mutta nyt meidän numerot loppu sieltä. Sen takia me ollaan valmiita nyt. Ja sitten meidän pitää vielä kirjoittaa ylös, kertoa, että mitä me saatiin vastaukseksi. Eli sulla oli lasku 44 jaettuna 2, ja nyt meillä tuli vastaus tänne perään 22. Mutta koska jakolaskut ei mene aina tasan, me hyödynnetään nyt tietoa, joka me ollaan tuonne alaspäin kirjoitettu, ja tämä jakolasku meni täysin tasan. Siellä siis jäi jäljelle 0, mistä mä sen 0 kaivoin, se tuli tuosta. Eli tämä numero, joka tänne ihan alas jää, niin se on jakojäännös. Osamäärä, eli jakolaskun vastaus, tuli tuohon on-merkin perään, ja sitten jakojäännös näkyy tuolla alimmaisen viivan alla. Ja nyt me voitaisiin virallisesti kirjoittaa tähän vastaus, että 44 jaettuna 2 on 22. Nyt sä varmaan mietit, että hei, mä olisin kyllä Paula laskenut ton päässä paljon nopeammin ja saanut ton ihan oikean vastauksen. Niin mä ymmärrän sua. Ihan varmasti olisit, ja mäkin olisin laskenut sen ihan varmasti paljon nopeammin ilman tätä menetelmää. Mutta kerropa mulle, että lasketko sä paljon nopeammin ilman tätä menetelmää laskun 1681 jaettuna 5. No, laskepa se silleen tosi nopeasti päässä. Jos ei se mennyt tosi nopeasti päässä, niin ehkä sun kannattaa jatkaa katsomista ja opetella tämä juttu. Ja jos se oli vielä ihan helppo sulle, niin kokeilepa sitten laskea tästä nopsasti päässä, että paljonko on 11 472 jaettuna 9. Hoituuko? Me jaetaan tällä videolla vielä toikin lasku. Eli rohkeasti vaan jatka eteenpäin, niin me opetellaan laskemaan tosi paljon vaikeampia laskuja. Mutta jos me aloitetaan sillä kaikista vaikeimmalla, niin sun on vaikea päästä alkuun. Siksi mä otin helpomman esimerkin alkuun, vaikka siinä menetelmää ei pakosti tarvittaiskaan, niin se auttaa meitä oppimaan sen menetelmän niitä kertoja varten, jolloin me sitä oikeasti tarvitaan. Seuraava lasku on 65 jaettuna 5. Nyt lähdetään taas liikkeelle siitä, että montako kertaa 5 menee 6. Eli otetaan täältä jakomerkin jälkeen tämä luku ja katsotaan aina, että montako kertaa se menee tämän jaettavan luvun ekaan numeroon. 5 mahtuu 6 kuinka monta kertaa? 5 mahtuu 6 yhden kerran. Siksi me laitetaan 1 tähän vastauksen ekaksi numeroksi. Ja seuraava kysymys meille on, että paljonko on 1 kertaa 5, ja vastaus on menossa ton luvun alle, josta me lähdettiin liikkeelle. 5 kertaa 1 on 5. Nyt kun ollaan tehty pieni montako kertaa mahtuu ja kerroppa vastaus, niin nyt siirrytään miinustamiseen, eli lisätään tänne miinusmerkki ja allekkain miinuslaskuviiva. Ja nyt sun pitää keskittyä siihen, että tässä on sulla pieni allekkain miinuslasku ja sä lasket sen aivan rauhassa. Paljonko on 6 miinus 5? 6 miinus 5 on 1. Me saatiin tänne 1, ja koska tämä 5, jolla me ollaan jakamassa, ei mahdu yhtäkään kertaa tuohon 1, niin me tarvitaan siihen vähän vahvistusta. Pudotetaan sille kaveri. Eli 6 osuus on jo käsitelty, nyt siirrytään 5. Eli tähän 5 ollaan siirtymässä. Pudotetaan se alas. Ja se pudottaminen tarkoittaa sitä, että me vaan kopioidaan se numero tähän tämän 1 perään. Eli me siirrettiin, kopioitiin. Me kopioitiin tuo numero
Ja nyt mä laitoin sen alle pienen raksin sen merkiksi, että nyt mä olen sen pudottanut. Jotkut eivät merkkaa noita rakseja, jotkut merkkaa ne raksit. Ja sä saat ihan itse päättää, että merkkaatko sä sen vai etkö sä merkkaa sitä. Nämä merkinnät ei ole aina ihan just niin täysin tarkkoja, vaan ihmisellä on näistä pikkusen omia versioitaan. Mutta periaate on silti sama ja sun pitää oppia muistamaan, mikä lasketaan missäkin järjestyksessä. No niin, nyt me saatiin tänne järkevämpi lukema, 15. No nyt jatketaan tätä jakolaskujen vaiheluetteloa ja kysytään, montako kertaa 5 mahtuu 15. Tässä on taas pikkusen hankalampi lasku, eli sä voit siis ajatella, että sulla joko kysytään, että 5 kertaa mikä luku on 15, tai sitten sä voit ajatella sun pään sisällä, että 15 jaettuna 5 on. Ja sitten sä saat siitä, että se on 3. 5 mahtuu 15 3 kertaa. Ja siksi me laitetaan tänne ykkösen perään seuraavaksi vastausnumeroksi 3. Sitten me lähdetään tarkastuskierrokselle. Tämä 3 me tähän äsken laitettiin. Paljonko on 3 kertaa 5. Ja sitten me laitetaan vastaus ton 15 alle, josta me äsken lähdettiin. Ja me saadaan vastaukseksi, että 3 kertaa 5 on 15. Ja kun ollaan jaettu ja kerrottu, siirrytään allekkain miinustamiseen. Ja nyt sä ajattelet pelkästään tätä pientä laatikkoa tässä. Tässä on sulla allekkain miinuslasku. Ja koska tässä on nyt kaksinumeroisia lukuja, niin mehän hoidetaan tämä tietenkin oikeaoppisissa osissa. Eli mietit, paljonko on 5 miinus 5. Se on 0. Ja sitten siirrytään seuraavaan. Paljonko on 1 miinus 1. Ja se on 0. Tarkastetaan lähtöluku. Kaikki numerot on käytetty. Viimeisen numeron alla on pudotusraksi. Hienoa. Joten nyt ollaan valmiita. Meillä lukee täällä, että 65 jaettuna 5 on 13. Ja täällä alhaalla lukee meidän jakojäännös. 13 jää 0. Eli voidaan kirjoittaa 65 jaettuna 5 on 13. Tämäkin on semmoinen, että joku teistä saattoi saada tämän ihan hienosti päässä. Ei haittaa yhtään. Me voidaan silti harjoitella näillä luvuilla, vaikka ne vielä onnistuiskin päässä. Mutta seuraa tämä riittävän monta kertaa ja tee itse kanssa perässä ja kokeile, että osaatko. Seuraava esimerkki on 92 jaettuna 4. Nyt mä annan sulle tehtävän. Pistä video nyt paussille ja kokeilepa aloittaa itse. Onnistutko jakamaan tämän allekkain? Lähdetään taas liikkeelle siitä, että kysytään, montako kertaa 4 mahtuu jaettavan ekaan numeroon eli 9. Montako kertaa 4 mahtuu 9? 4 plus 4 on 8. 2 nelosta mahtuu 9. Siksi me laitetaan tähän 2. Sitten me palataan takaisin, kerrotaan ja mietitään, että paljonko siis on 2 kertaa 4 ja vastaus tulee tonne 9 alapuolelle. 2 kertaa 4 on 8. Sitten me lasketaan miinuslasku allekkain, miinustetaan. 9 miinus 8 on 1. Pudotetaan ykköselle kaveri, saadaan 12 tänne. Seuraavaksi mietitään, montako kertaa 4 mahtuu 12. Ja sen vastaus kirjoitetaan tonne 2 perään. 4 plus 4 on 8. 8 plus 4 on 12. Siinähän oli 3 kappaletta nelosia. 3 laitetaan siksi tänne. Sitten tarkistetaan tämä 3. 3 kertaa 4 ja laitetaan vastaus tonne lähtöluvun 12 alapuolelle. 3 kertaa 4 on 12 ja vielä miinuslasku allekkain. 2 miinus 2 on 0, 1 miinus 1 on 0.
Jakojäännökseksi tuli 0, kaikki numerot on pudotettu. Nyt ollaan valmiita. 90 jaettuna 4 on 23, jää 0. Eli 92 jaettuna 4 menee tasan ja se on tasan 23. Teillä on varmaan tapana kirjoittaa tuohon joku V tai vastaus tai jotain semmoista. Sen voi merkitä vaikka näin. Kokeilepa nyt jakaa tämä allekkain. Pistä video paussille ja kokeile omalla ruutupaperilla hoitaa tämä. Hei, miten sulla sujui? Saitko sä sen laskettua? Tarkistetaanpa, että osasitko sä saada sen oikeilla ajatuksilla. Eli aloitetaan taas siitä, että montako kertaa 3 mahtuu 7 ja laitetaan sen vastaus tonne on-merkin perään. 3 mahtuu 7 2 kertaa. 3 plus 3 on 6. Sitten palataan takaisin tarkistuskierrokselle. 2 kertaa 3 ja vastaus laitetaan tuonne 7 alapuolelle. 6. Nyt lasketaan miinuslasku allekkain. 7 miinus 6 on 1. 3 ei mahdu 1, pudotetaan sille kaveri. Eli kopioidaan toi 2 tänne 1 perään ja merkitään 2 alle tämmöinen pieni raksi, että se on nyt pudotettu. Seuraavaksi mietitään, montako kertaa 3 mahtuu 12 ja vastaus laitetaan tonne meidän vastauspaikkaan edellisen vastausnumeron perään. 3 mahtuu 12 4 kertaa. Sitten palataan tarkastuskierrokselle. 4 kertaa 3 ja vastaus laitetaan tonne lähtöluvun alle. 3 kertaa 4 on 12. Sitten lasketaan miinuslasku allekkain. 2 miinus 2 on 0. 1 miinus 1 on 0. Huomataan, että jakojäännös on 0. Kaikki numerot on käytetty ja pudotettu, joten meidän virallinen vastaus on, että 72 jaettuna 3 on 24. Sen saisi merkitä ihan yhtä hyvin myös 72 jaettuna 3 on 24. Nämä kumpikin tekstit tarkoittaa täsmälleen samaa asiaa. Koska jakojäännös oli 0, niin se tarkoittaa, että jakolasku meni tasan, ja sitä jakojäännöstä ei tarvitse mihinkään merkitä. Sitten jaetaan 18 jaettuna 3. Tämä on nyt ensimmäinen esimerkki, jossa me törmätään pieneen erilaisuuteen kuin noissa muissa. Aloitetaan taas miettimällä, montako kertaa 3 mahtuu 1 ja laitetaan vastaus tonne on-merkin perään. 3 mahtuu 1 0 kertaa. No, jos me päädytään tämmöiseen tilanteeseen, että eihän se mahtunut sinne ollenkaan, siinä tilanteessa otetaan pientä joustoa ja siirrytäänkin miettimään, että montako kertaa 3 mahtuu 18. 3 mahtuu 18 6 kertaa. Sitten me palataan tarkistuskierroksella, lasketaan 6 kertaa 3 ja laitetaan vastaus tonne 18 alapuolelle. 6 kertaa 3 on 18. Laitetaan se tänne. Sitten miinustetaan. 8 miinus 8 on 0. 1 miinus 1 on 0. Huomataan, että oikeastaan mehän vaan laskettiin, että mitä on 18 jaettuna 3, eikä me käytettykään tätä allekkain jakalastosysteemiä oikeastaan yhtään mihinkään. No, tämä tieto, että jos se 3 ei mahdukaan yhtäkään ainoata kertaa siihen ekaan numeroon, niin se on kuitenkin aika hyödyllinen. Nimittäin, jos meillä olisi ollut pitempi jakolasku, niin me oltaisiin sitten vaan laajennettu siihen toisena tulevaan numeroon, ja sitten jos meillä olisi ollut tosi pitkä jakolasku, niin se olisi vain jatkunut siitä luontevasti eteenpäin. Katsotaan lisää esimerkkejä, ei haittaa, jos et ihan vielä ymmärtänyt. Mutta jälleen kerran saatiin jakolaskun vastaukseksi 6 ja jakojäännös jäi tänne alle. Jakojäännös näkyy täällä alareunassa, jakojäännös on 0, eli jakolasku meni tasan. Saatiin vastaukseksi, että 18 jaettuna 3
on 6, tai toisin sanoen kirjoitettuna 18 jaettuna 3 on 6. Otetaanpa toinen esimerkki. Laske. 71 jaettuna 5. Lähdetäänpä tutkimaan, montako kertaa 5 mahtuu 7, ja sen vastaus laitetaan tonne on-merkin perään. Montako kertaa 5 mahtuu 7? 1 kerran. Sitten lähdetään takaisinpäin. Paljonko on 1 kertaa 5 ja laitetaan sen vastaus tonne 7 alapuolelle. 1 kertaa 5 on 5. Lasketaan miinuslasku allekkain. 7 miinus 5 on 2. 5 ei mahdu 2, joten pudotetaan tuolta 1 alas 2 kaveriksi. Ja seuraava kysymys on, montako kertaa 5 mahtuu 21 ja laitetaan vastaus tonne 1 perään. 5 mahtuu 21 4 kertaa. Sitten lähdetään tarkastuskierrokselle 4 kertaa 5 ja laitetaan vastaus tonne lähtöluvun alapuolelle. 4 kertaa 5 on 20. Tehdään sinne allekkain miinuslasku ja lasketaan 1 miinus 0 on 1. 2 miinus 2 on 0. Me saatiin tänne siis luku 1. 5 ei mahdu 1, eikä täällä jaettavassa luvussa ole enempää numeroita, joita me voitaisiin pudottaa, koska me ollaan se viimeinen numero jo pudotettu sieltä. Tämä jakolasku päättyy tähän ja me saatiin tulokseksi, että 71 jaettuna 5 on 14 ja jakojäännös on 1. Tai ainakin sun matikan kirjan mukaan vastaus on 14 jää 1. Eikö se ookin? Mutta mäpä kerron sulle, mitä kaikkea tietoa me tästä voidaan nähdä ja saada. Tää on semmosia salaisuustietoja, mitä ei kuule ihan joka paikassa huudellakaan, eli ooppa nyt oikein korvat höröllä. Tän salaisuuden saa silti jakaa ihan rohkeasti. Me saatiin tulokseksi tässä, että 71 jaettuna 5 on sama asia kuin 14 kokonaista ja sen päälle 1 eli jakojäännös jaettuna eli tommonen jakoviiva 5 eli sillä, millä me oltiin tässä koko ajan jakamassa. Se, että siellä jäi jakojäännös, niin se voidaan siis merkitä, että se mikä jäi yli, se mitä ei jaettu, niin jaetaan se 5. Se mitä tuossa nyt lukee, sen voi lukea, että 14 kokonaista ja 1 jäi yli, tai sä voit lukea se, että 14 kokonaista ja 1/5. Siis toi jakoviiva, sitä käytetään murtoluvuissa myös, mutta ne murtoluvutkin on itse asiassa pelkkiä jakolaskuja. Me oltais myös voitu halutessamme jatkaa tota jakolaskua pitemmälle niin, että me oltaisiin saatu tästä semmoinen desimaaliluku, eli me oltaisiin saatu tonne vielä perään, että 14 pilkku jotain. Mä näytän sen jollain toisella videolla sitten. Koska mä sanoin sulle jo aikaisemmin, että 71 jaettuna 5 voidaan merkitä myös toisella tavalla, tällä tavalla 71 jaettuna 5. Jos sulla olisi ollut vaikka kysymyksenä, että muuta tämmöinen murtoluku 71/5 sekaluvuksi, niin sä olisit voinut purkaa sen tommoseksi 71 jaettuna 5, laskea sen tuolla jakolaskulla allekkain ja saada sieltä tulokseksi, että 14 kokonaista ja 1 jää yli, eli se 1 on silloin 5/5. Sä voit siis käyttää tätä jakolaskua välivaiheina tämän näköisessä laskutehtävässä, josta pitää päästä tommoseen tulokseen. Eikö se ole aika kätevää? Otetaanpa lisää esimerkkejä. Lasketaanpa tällainen jakolasku 94 jaettuna 6. Lähdetään siis liikkeelle siitä, että montako kertaa 6 mahtuu 9,
6 mahtuu 9 yhden kerran. Palataan takaisinpäin. Paljonko on 1 kertaa 6 ja laitetaan vastaus sinne 9 alapuolelle. 1 kertaa 6 on 6. Miinustetaan allekkain. 9 miinus 6 on 3. 6 ei mahdu 3, joten pudotetaan 3 kaveriksi tuosta 4. Montako kertaa 6 mahtuu 34 ja laitetaan vastaus tonne 1 perään. 6 mahtuu 34 5 kertaa. Ja palataan takaisin tarkastuskierrokselle 5 kertaa 6 ja laitetaan vastaus lähtöluvun alapuolelle. 5 kertaa 6 on 30. Lasketaan miinuslasku allekkain. 4 miinus 0 on 4. 3 miinus 3 on 0. Onko niin, että teillä ei ole tapana välttämättä aina merkitä sitä nollaa tuohon ja nähdä vaan, että siinä on 4? 6 ei mahdu 4 ollenkaan. Ja nyt kun tarkistetaan vielä, niin lähtöluvut on käytetty tai pudotettu, joten enää ei voida jatkaa. Saatiin siis vastaukseksi, että 94 jaettuna 6 on 15 jää 4. Tai jos me ei olla niin kiinnostuneita jakojäännöksestä, niin me saatiin tulokseksi, että 94 jaettuna 6 on sama kuin 15 ja 4, eli jakojäännös, 6/. Ja tämä 6 tulee siis siitä, että millä oltiin jakamassa. Koska oltiin jakamassa 6, niin nyt jakojäännöstäkin ollaan jakamassa 6. Ja jos sä murtoluvuista jotain jo tiedät, niin voi olla, että sä tiedät, että ton 4/6 pystyy supistamaan. Jos et sä tiedä murtoluvuista, niin älä välitä tästä, sä opit sen myöhemmin. Ja silloin sä voit vielä ilmoittaa tämän vieläkin nätimmin, että 94 jaettuna 6 on 15 kokonaista ja 2/3. Tämä 15 kokonaista ja 2/3 on mahdottoman paljon hyödyllisempi vastaus kuin 15 kokonaista ja 4 jää yli. Sillä oikeassa maailmassa me ei ikinä jätetä asioita yli. Jos meillä on 94 omenaa ja me jaetaan ne 6 koriin tai 6 ihmiselle syötäväksi, niin kyllä meillä on tapana ne 4 ylijäämäomenaa leikata paloiksi ja jakaa ne, eikä jättää niitä yli pilaantumaan ja heittää niitä kompostiin. Musta on tärkeää, että sä tiedät, mihin tämä jakojäännös liittyy, että se jakojäännös ei ole mikään täysin irrallinen juttu, mutta koska sun opettaja haluaa, että sä kokeessa kirjoitat sinne, että 15 jää 4, niin kirjoita sinne kiltisti 15 jää 4. Sitten sä voit itse siellä naureskella itseksesi, että hei, mähän tiedän oikeasti, että mitä toi jakojäännös tuolla tarkoittaa. Sitten seuraava lasku, 74 jaettuna 4. Montako kertaa 4 mahtuu 7 ja laitetaan vastaus tuonne. 4 mahtuu 7 yhden kerran. Paljonko on 1 kertaa 4 ja laitetaan vastaus tuonne 7 alle. 1 kertaa 4 on 4. Miinustetaan allekkain. 7 miinus 4 on 3. 4 ei mahdu 3 yhtään kertaa, joten pudotetaan sille 4 tuosta vierestä kaveriksi. Montako kertaa 4 mahtuu 34 ja vastaus laitetaan tuonne 1 perään. 4 mahtuu 34 8 kertaa. 8 kertaa 4 on 32. Miinustetaan allekkain. 4 miinus 2 on 2. 3 miinus 3 on 0. Ja me saadaan vastaukseksi, että 74 jaettuna 4 on 18 jää 2. Ja sä voit tämän saman asian ilmoittaa toisin. Sä voit ilmoittaa, että 74 jaettuna 4 on 18 kokonaista ja
vielä jakojäännös, eli 2, joka jäi jakamatta, jaetaan sekin sillä 4, jolla me tässä koko ajan oltiin kaikkea jakamassa. Ja jos murtoluvuista taas tiedät, niin tiedät, että sen voi supistaa, ja silloin siitä tulee 18 ja 1/2. Sun opettaja varmaan haluaa, että sä merkitset tänne sen pienen muistinumeron, ainakin sitä opettajaa varten, mutta sitten kun kasvat isommaksi, niin sä voit itse valita sit myöhemmin, että merkitsetkö sä sitä sua varten vai jätätkö sä sen kokonaan merkitsemättä. Eli me voidaan sanoa, että 74 jaettuna 4 on 18 ja yli jää 2. Tai me voidaan sanoa, että 74 jaettuna 4 on 18 ja puoli. Jos sulla siis on 74 vaikka karkkia ja sä jaat ne 74 karkkia 4 ihmisen kesken, niin jokainen heistä saa 18 karkkia ja sitten ne ylijääneet 2 karkkia leikataan puukolla 2, näin, ja sitten me jaetaan yhdelle ihmiselle tästä puolikas, toiselle ihmiselle tuosta puolikas, 3. ihmiselle tuosta puolikas ja 4. ihmiselle tuosta puolikas. Eikö käy ihan järkeen? Eli jokainen teistä kavereista saa 18 karkkia kokonaista ja 1 puolikkaan karkin. Silloinhan me oikeassa maailmassa tehdään, että me leikellään niitä karkkeja kasaan, eikä me suinkaan heitetä niitä 2 ylimääräistä karkkia roskikseen. Otetaan vielä yksi esimerkki 2-numeroisilla luvuilla ja jatketaan sitten pitempiin lukuihin. 88 jaettuna 3. Eli systeemi toimi niin, että otetaan tämä 3 ja mietitään montako kertaa 3 mahtuu tähän ekaan numeroon eli 8. Ja vastaus laitetaan on-merkin perään. 3 mahtuu 8 2 kertaa. Paljonko on 2 kertaa 3? Ja laitetaan vastaus tonne 8 alapuolelle. 2 kertaa 3 on 6. Lasketaan allekkain miinuslasku. 8 miinus 6 on 2. 3 ei mahu 2, joten pudotetaan 2 kaveri tuosta ylhäältä, 8. Montako kertaa 3 mahtuu 28 ja vastaus laitetaan tuonne 2 perään. 3 mahtuu 28 9 kertaa. Sitten palataan takaisin. 9 kertaa 3 ja vastaus laitetaan tuonne lähtöluvun alapuolelle. 9 kertaa 3 on 27. Sitten lasketaan miinuslasku allekkain. 8 miinus 7 on 1, 2 miinus 2 on 0. Sitten me oltiinkin jo valmiita. Vastaus 88 jaettuna 3 on 29 jää 1. Eli enemmän matematiikan kielellä 88 jaettuna 3 on 29 kokonaista ja se 1, jota ei saatu jaettua 3, niin jaetaan sekin 3. Eli 1 jaettuna 3 voidaan myös lukea 1/3. Eli 88 jaettuna 3 on 29 kokonaista ja 1/3. Huomaa siis, että se millä oltiin jakamassa, niin se on se, mikä tulee tonne, että jaettuna sillä. Ja tämä täällä tulee jakojäännöksestä. Tässä on sulla nyt riittävästi tietoa siihen, että sä pärjäät niissä ensimmäisissä allekkaan jakolaskuissa. Eli jos tää tuli sulle just koulussa, niin sä pärjäät sun ekat läksytehtävät ja sit koulussa lisälaskuja tällä. Mutta jos sulla on ollut näitä jakolaskuja vähän pitempään ja nyt sä tulit ottamaan kiinni, että haluat ymmärtää, mitä siellä on tehty, niin siinä tapauksessa nämä seuraavatkin on sulle hyödyllisiä. Eli nyt me siirrytään jakamaan pitempiä lukuja, joissa on 3 tai 4 tai 5 numeroa, niin jaetaan niitä allekkain. Sä seuraat siis jakolaskussa aina toistuvaa ohjetta. Kohta 1, montako kertaa se jakaja mahtuu sinne ensimmäiseen lukuun. Kohta 2, sun edellinen vastaus kertaa se jakaja ja laita vastaus sinne alkuperäisen luvun alle. Kohta 3, miinusta alkuperäinen luku ja kertolaskun vastaus keskenään. Saat väliaikaisen jakojäännöksen. Kohta 4, pudota tälle jakojäännösnumerolle uusi numero kaveriksi ja sen jälkeen toista taas alkuun
montako kertaa jakaja mahtuu siihen sun uuteen hienoon kaksinumeroiseen lukuun. Ja siitä eteenpäin. Tämmöinen systeemi, kun sä seuraat samoja ohjeita uudestaan ja uudestaan. Ohje 1, 2, 3, 4, toista taas 1, 2, 3, 4, toista 1, 2, 3, 4, kunnes sä oot valmis. Niin tämmöistä toistuvaa ohjeiden noudattamista kutsutaan algoritmiksi. Eikö se ole aika vaikea sana? Nyt opetellaan laskemaan 3, 4 ja 5 numeroisten lukujen jakolaskuja. Ensimmäinen on 347 jaettuna 2. Aloitetaan taas. Montako kertaa 2 mahtuu ihan ekana mainittuun numeroon? Ja vastaus menee on-merkin perään tonne. 2 mahtuu 3 yhden kerran. Paljonko on 1 kertaa 2 ja vastaus laitetaan sen alkuperäisen numeron alle. 1 kertaa 2 on 2. Tehdään allekkain miinuslasku 3 miinus 2 ja saadaan 1. 1 ei 2 mahdu, joten pudotetaan 4 sille kaveriksi. Nyt on tosi jees, että meillä on se pieni raksi siellä merkkaamassa, että 4 on pudotettu, mutta 7 ei ole vielä pudotettu. Jatketaanpa kierrosta taas. Montako kertaa 2 mahtuu 14 ja vastaus laitetaan tuonne 1 perään. 2 mahtuu 14 7 kertaa. 7 kertaa 2 ja vastaus laitetaan tuonne alkuperäisen luvun alle. 7 kertaa 2 on 14. Lasketaan miinuslasku allekkain. 4 miinus 4 on 0. 1 miinus 1 on myös 0. No nyt tänne jäi vaan 0, mutta me ei olla vielä valmiita, koska täällä on vielä numeroita, jotka on käsittelemättä. 3 aloitettiin, 4 on pudotettu, siellä on merkki sitä varten. Niin nyt me pudotetaan täältä 7 tänne alas, tämän 0 kaveriksi. Niin meillä on nyt 0,7 täällä. Eli ihan vaan tavallinen 7. Ja nyt kysymys onkin, että montako kertaa 2 mahtuu 7 ja vastaus laitetaan taas tuonne perään. 2 mahtuu 7 3 kertaa. Palataan kertolaskukierrokselle 3 kertaa 2 ja vastaus laitetaan tuonne 7 alle. 3 kertaa 2 on 6. Lasketaan miinuslasku allekkain. 7 miinus 6 on 1. 0 miinus ei mitään on 0. Joo. Ja nyt tarkistetaan, ollaanko käyty kaikki luvut läpi. Lähtöluku 3 on käyty läpi, 4 ja 7 on pudotettu. Ei ole enää enempää, millä jatkaa, joten me ollaan nyt valmiita. Virallinen vastaus 347 jaettuna 2 on 173 jää 1. Eli jos sulla on vähän pitempi luku, niin sä vaan jatkat sitä samaa menetelmää eteenpäin ja eteenpäin, ja homma toimii. Ja saman vastauksen olisi voinut myös ilmoittaa, että 347 jaettuna 2 on 173 kokonaista, ja sitten on vielä päälle se 1, joka jäi jakamatta 2, eli se pitää edelleen jakaa 2. 173 kokonaista ja puoli. Seuraavaksi on vielä pitempi. 1681 jaettuna 5. Aloitetaan taas selvittämällä, montako kertaa 5 mahtuu 1. No ei se mahu. Okei. Jos ei mahu, niin aloitetaanpas uudestaan. No montako kertaa 5 mahtuu 16. Niin nyt alkaa jo mahtua. 5 mahtuu 16 ja sen vastaus laitetaan tosiaan tonne on-merkin perään. 5 mahtuu 16 3 kertaa. Sitten me palataan takaisin täältä, paljonko on 3 kertaa 5 ja laitetaan vastaus tuonne 16 alapuolelle. 3 kertaa 5 on 15. Huomaatko muuten, että tässä on tosi kätevää, jos osaa kertotaulun ulkoa. Jos sä et osaa kertotaulun ulkoa, niin ei mitään hätää. Sitten sun täytyy vaan laskea se pluslaskun kautta nätisti, mutta siihen vaan kuluu vähän enemmän aikaa. Ja silloin nämä saattaa helposti ruveta turhauttamaan, kun kestää niin kauan. Et kertotauluja kannattaa edelleen harjoitella. Sitten seuraavaksi taas miinustetaan allekkain. 6 miinus 5 on 1. Ja 1 miinus 1 on 0. Eli 1 jäi tähän väliaikaisesti jakojäännökseksi.
pudotetaanpa sille kaveri tuolta. 8 on eka numero, joka on käyttämättä. Eli koska me aloitettiin siitä, että puhuttiin, että montaks kertaa mahduttaa 16, niin 1 ja 6 on molemmat jo käytetty, niin siksi pudotetaan seuraavaksi toi 8. Ja kysytään, montako kertaa 5 mahtuu 18 ja vastaus laitetaan tonne 3 perään vastauspaikkaan. 5 mahtuu 18 3 kertaa. Paljonko on 3 kertaa 5 ja laitetaan vastaus tonne 18 alle. 3 kertaa 5 on 15. Lasketaan miinuslasku. 8 miinus 5 on 3. 1 miinus 1 on 0. No 5 emme ole 3, joten pudotetaan sille kaveri. 1 on tuolta seuraava, joka oli käyttämättä, ja se on myös viimeinen numero, eli tämän jälkeen meidän täytyy sitten lopettaa. Tämä on enää tämä viimeinen juttu. Montako kertaa 5 mahtuu 31 ja vastaus menee tonne perään. 5 mahtuu 31 6 kertaa. Sitten palataan takaisin. 6 kertaa 5 ja vastaus tonne alle 31 alapuolelle. 5 kertaa 6 tai 6 kertaa 5 on 30. 31 miinus 30. 1 miinus 0 on 1. 3 miinus 3 on 0. Eli nyt 1 jäi yksin tänne jakojäännökseksi. Nyt me ollaan siis valmiita. Vastaus 1681 jaettuna 5 on 336 ja jakojäännös on 1 tai 1681 jaettuna 5 on 336 kokonaista ja se 1, joka jäi jakojäännökseksi, niin jaetaan vielä sekin 5. Se jäi siis jakamatta 5, niin jaetaan se tässä perässä, näytetään se, että nyt se jaetaan 5, eli nyt sitten tuli tämmöinen toisin luettava lause 336 ja 1/5. Eli huomaa, se oli se, millä me oltiin jakamassa. Me oltiin jakamassa 5, joten nytkin sielläkin on, että jaettuna 5. Sitten lasketaan 205 jaettuna 5. Montako kertaa 5 mahtuu 2? No, ei se kyllä mahdu. Sitten laajennetaan ajattelua ja kysytään, montako kertaa 5 mahtuu 20? Ei kuitenkaan suoraan 205, koska sitten tästä ei olisi enää mitään hyötyä. Montako kertaa 5 mahtuu 20 ja vastaus menee taas tuonne on-merkin perään. Se mahtuu 4 kertaa. Takaisinpäin 4 kertaa 5 ja vastaus tulee tänne 20 alle. 4 kertaa 5 on 20. Sitten lasketaan miinuslasku täältä. 0 miinus 0 on 0. 2 miinus 2 on myös 0. 5 ei mahdu nollaan yhtään kertaa. Pudotetaanpas 5 tuosta kaveri. Eli 5 oli seuraava, joka oli käyttämättä. Montako kertaa 5 mahtuu 5 ja vastaus laitetaan tuonne 4 perään. 5 mahtuu 5 yhden ainoan kerran. Sitten paluukierros kertalaskulla. 1 kertaa 5 ja vastaus laitetaan tuonne 5 alapuolelle. 1 kertaa 5 on 5. Sitten miinustetaan allekkain. 5 miinus 5 on 0. Kaikki luvut on pudotettu. Viimeinen jakojäännös on 0, eli tämä jakolasku meni tasan. Saatiin tulokseksi, että 205 jaettuna 5 on tasan 41. Ja saman asian olisi voinut myös ilmoittaa, että 205 jaettuna 5 on tasan 41. Nyt otetaan vielä yksi esimerkki ja sitten vaikeimmat esimerkit otetaan vasta seuraavalla videolla. Muistaaksä, kun mä kysyin sulta videon alussa, että kun sä sanoit mulle ihan selvästi, että miksi ihmeessä mun tartti tää lasku 44 jaettuna 2 laskee tällä allekkainlaskumenetelmällä, kun mä olisin osannut tämän päässä ihan helposti laskea. Mutta nyt kun me ollaan helpoilla laskuilla harjoiteltu, niin nyt me osataankin laskea käsin 11 472 jaettuna 9, mutta silloin aikaisemmin mä väitän, että sä et osannut. Joten huomattiin, että nyt menetelmän hallitsemisesta onkin jotain hyötyä ja näytetään itsellemme, kuinka taitavasti me voidaan tätä menetelmää käyttämällä laskea tämä näinkin vaikea jakolasku. Montako kertaa 9 mahtuu 1? No eipä mahdu.
laajennetaan vähän. Montako kertaa 9 mahtuu 11? No 11 9 mahtuu yhden ainoan kerran. Sitten me palataan takaisin 1 kertaa 9 ja vastaus laitetaan sinne 11 alle. Eli tossa on niinku linja. Siihen se meidän luku pitää loppua. 1 kertaa 9 on 9 ja sitten me voidaan miettiä, että onko meillä viiteliäisyyttä ottaa tuolta lainaukset ja sillä tavalla siltä varalta, että sä oot unohtanut, miten se lainaus toimii, niin mä näytän sen sulle. Mutta oikeasti me kaikki nähdään, että 11 miinus 9 on 2. Mutta mä silti muistutan sua, että koska pitäisi laskea, että 1 miinus 9, ja me ei voida laskea sillä tavalla, niin meidän täytyy lainata. Ja se lainaaminen hoituu sillä tavalla, että me otettaisiin tuolta lainataan se 1, eli sinne ei jää mitään. Ja tähän 1 kaveriksi tulee uusi 10, eli siellä onkin nyt 11. Ja sitten me lasketaan täältä, että 11 miinus 9, ja sitten me saadaan siitä 2. No niin, sillain se lainaaminen toimi. Se oli vaan tämmöistä pientä kikkailua. Jatketaanpa järkevillä asioilla eteenpäin. Tuolta pudotetaanpa 4 2 kaveriksi ja jatketaan sääntöluettelua eteenpäin. Montako kertaa 9 mahtuu 24 ja vastaus laitetaan tonne. 9 mahtuu 24 2 kertaa. Paljonko on 2 kertaa 9 ja vastaus tonne 24 alapuolelle. 2 kertaa 9 on 18. Lasketaan miinuslasku. 4 miinus 8. No, ei kuulosta kivalta. Nyt mä lainaan tästä. 2 lainaan, niin mä saan tonne 1 10 lisää, eli 14 miinus 8. 14 miinus 8 on 6. Ja sitten tosta, kun mä olin lainannut jo 2, niin mulla on jäljellä enää 1. Eli mä ajattelen tän niin, että mulla on tässä 1 miinus 1 ja siitä mä saan 0. Ja senkin nollan voi itse asiassa jopa jättää merkitsemättä. Me saatiin tosta miinuslaskusta 6. No niin, pudotetaan 6 kaveri 7. Oho, nyt tulee muuten aika isoja numeroita. Eli nyt pitää osata sitten aika isojenkin lukujen jako- ja kertolaskutu. Jatketaan systeemiä eteenpäin. Montako kertaa 9 mahtuu 67 ja vastaus tuonne 2 perään. 9 mahtuu 67 7 kertaa. Sitten tullaan takaisin 7 kertaa 9 ja vastaus menee tuonne 67 alle. 7 kertaa 9 on 63. Lasketaan miinuslasku allekkain. 7 miinus 3 on 4, 6 miinus 6 on 0. Ja sitten pudotetaan 4 kaveri, sieltä tulee 2. Ja tämä oli viimeinen pudotus, joka voitiin tehdä, eli nyt enää 1 kierros jäljellä. Montako kertaa 9 mahtuu 42 ja vastaus menee tuonne perään. 9 mahtuu 42 4 kertaa. 4 kertaa 9 ja vastaus tuonne 42 alle. 4 kertaa 9 on 36 ja nyt lasketaan taas miinuslasku allekkain. 2 miinus 6 ei toimi. Mä lainaan täältä 4, saan nyt 12 ja lasken 12 miinus 6, saan siitä 6. 4 mä oon lainannut jo 1, joten siellä on enää 3 jäljellä. 3 miinus 3, siellä on 0. Eli jakojäännökseksi jäi tuonne 6. Tämän kanssa ollaan nyt valmiita. Eli voipi olla, että ei olisi mennyt niin helposti päässä 11 472 jaettuna 9. Eihän? No, tästä me saatiin vastaukseksi, että se on 1274 jää 6. Eli sä pystyt niin kuin ihan minkä tahansa kokoisia jakolaskuja laskemaan. Astetta matemaattisemmin mä olisin ilmoittanut mieluummin, että 11 472 jaettuna 9 on 1274 ja jakojäännös eli 6 jaettuna 9 eli 6/9. Siis sillä ysillä, jolla me oltiin koko ajan jakamassa kaikkea täällä. No, murtolukuja saa supistaa, joten 1274 mä supistaisin sen 3. Sä haluaisit varmaan, että mä merkkaan sen noin. Ja
sitten sinne laitetaan, että 2/3. Eli me saatiinkin tommonen vastaus sieltä. Noniin, tää oli meidän viimeinen esimerkki. Nyt sä alat olla aikamoinen ammattilainen näiden allekkain jakolaskujen kanssa, eiks vaan? Mutta jos sä kaipaat vielä lisää, että miten me saadaan vaikka desimaalilukuja, tai mitä jos meillä onkin täällä jakajana joku isompi numero, että siellä ei jaetakaan yhdellä numerolla, vaan siellä jaetaan vaikka luvulla 10 tai luvulla 14 tai luvulla 62. Jos siellä jaetaankin 2-numeroisella luvulla, opetellaanpa se homma seuraavalla videolla sitten. Kiitos sulle kun katsoit. Vinkkaa hei kaverillekin, joka taistelee näiden samojen laskujen kanssa ehdottomasti, että hänkin saa hyötyä ja apua. Voit myös kertoa tästä koulussa opettajalle niin, että opettaja voi näyttää koko luokalle tai vaikka linkata sen sinne läksyjen kaveriksi Vilmaan. Oikein mukavia laskuja sulle. Muista, että tätä ei kukaan opi, ellei harjoittele tosi monta kertaa itse. Muista vaan tehdä tosi monta tehtävää. Onnea matkaan!